Tervetuloa tähän tunnin kestävään OnSitein aamuvebinaariin. Meillä on Power BI tänään aiheena. OnSite on Microsoftin tuotteisiin keskittynyt koulutus- ja konsultointiyritys. Me toimitaan täällä ihan Helsingin keskustassa, Kaisaniemessä. Meillä on 10 tai vajaa 10 koulutusluokkaa ja toki sitten paljon kierretään asiakkailla kouluttamassa ja sen lisäksi sitten tehdään myöskin konsultointia. Ja oikeastaan nuo meidän konsultointi- ja koulutusalueet näkyykin aika hyvin tuossa meidän partnerilogossa, eli ollaan Microsoftin kultakumppani monilla eri alueilla, kuten esimerkiksi data-analytiikassa. Meillä on webinaari nyt tällaisena välipäivänä. Oletan, että aika moni teistä todennäköisesti etäilee tai jopa jossain vähän mukavammassakin paikassa laiturin nokassa katsomassa webinaaria. Tervetuloa kaikille. Mun nimeni on Heidi Enho ja toimin kouluttajana ja konsulttina ja olen keskittynyt itsepalveluraportointi työvälineisiin OnSiteissa, mikä tarkoittaa, että pääasiassa aikani kuluu Power BI:n ja Excelin parissa. Sen lisäksi, että työkseni teen näitä hommia, niin myöskin sitten vapaa-ajalla kirjoitan blogia aiheesta, eli hexeligent.fi-sivustolta löytyy erilaisia ohjeita, artikkeleita, esimerkkejä sekä Power BI:stä että Excelillä tehdyistä raporteista, ja olen lisäksi hyvin kiinnostunut avoimesta datasta, ja avoimesta datasta sitten olenkin runsaasti tehnyt visualisointia Power BI:n avulla, ja niitä löytyy tuolta vilahdus.fi-sivustolta. Siellä on vaikkapa tilastokeskuksen postinumeroittaista avointa dataa ja monia erilaisia esimerkkivisualisointeja Power BI:llä tehtynä. Tavoitatte mut sähköpostilla, Twitteristä, LinkedInin kautta voi laittaa kontaktipyyntöjä mielelläni verkostoidun ihmisten kanssa, jotka on kiinnostuneita näistä samoista asioista. Meillä on nyt tunti aikaa ja aihepiiri on tämmöinen aika konkreettinen, eli me tullaan käymään ihan konkreettisesti esimerkin avulla läpi se, että millä tavalla tehdään Power BI desktopilla tietomalli, mitä tarkoittaa tietomallin tekeminen, niiden visualisointien laatiminen ja sitten myöskin ihan sinne asti, että kun julkaistaan niitä tekeleitä sitten Power BI-pilvipalveluja jaetaan sitä kautta muille käyttäjille organisaatioissa, niin käydään tämä koko kokonaisuus läpi. Teillä on mahdollisuus kysyä tuon chatin kautta. Mulla on tässä apurina Timo Ollikainen vieressä ja hän sieltä sitten seuloo niitä kysymyksiä. Ja tarkoitus ja ajatus on se, että nyt kun tässä on ensin joitakin kalvoja, yleisiä asioita aiheesta, niin näiden kalvojen aikana tulleet kysymykset voitaisiin katsoa sitten niiden kalvojen jälkeen läpi. Ja sen jälkeen lähdetään sitten ihan konkreettisesti tosiaan tekemään tietomallia Power BI desktopissa ja sielläkin varmaan kysymyksiä tulee, eli sitten tilaisuuden päätteeksi niin käydään lisää kysymyksiä läpi. Jos näyttää siltä, että kysymyksiä tulee niin paljon, että ajan kanssa tulee jo haasteita, niin me sitten lähetetään vastauksia koosteena tämän webinaarin jälkeen. Mutta lähdetään liikenteeseen saman tien. Eli Power BI:hän on alun alkujaan silloin 2 vuotta sitten, kun se julkistettiin, niin silloinhan se oli vielä puhtaasti sellainen itsepalveluraportointiväline. Eli lähinnä sitä saattoi ajatella tuollaisena Excelin rinnalla olevana työkaluna, joka tosin sitten huomattavan paljon niin kuin visuaalisempia ja porautuvampia mahdollisuuksia tarjosi datan ja erilaisten aineistojen analysointiin. Power BI yleistyi aika nopeasti ja myöskin kiinnostus on ollut ihan valtavaa tuotetta kohtaan. Osittain johtuu siitä, että se on helppokäyttöinen. Meillä on helppo ladata dataa erilaisista tietolähteistä, yhdistellä sitä, joskus jopa muutamissa minuuteissa saada aikaa siitä visualisointeja, joita sitten jaetaan muille. Mutta tässä 2 vuoden aikana on tapahtunut paljon. Eli tuote on pikkuhiljaa kehittynyt myös tämmöiseksi ihan organisaatiotason raportointivälineeksi. Eli sinne on tullut sellaisia ominaisuuksia, että tällä hetkellä moni yritys arvioi Power BI:tä, että miten se soveltuisi muiden tällaisten ihan keskitettyjen raportointityökalujen rinnalle organisaation keskitetyksikin raportointivälineeksi. Ja muun muassa erilaiset rivitason käyttöoikeudet ja mahdollisuus ottaa vaikkapa
reaaliaikainen live-yhteys analyysipalvelimen kuutioon ja muutamia muita ominaisuuksia, jotka sitten on tukeneet sitä, että Power BI:n käyttö on selkeästi yleistymässä ja nousemassa sieltä pelkästä itsepalvelukäytöstä myös sitten organisaatioraportointivälineeksi. Ihan siis siinä mielessä hyvin mielenkiintoinen tuote esimerkiksi niin kuin kouluttajan konsultinkin osalta, että kohderyhmät voi kursseilla olla hyvin erilaisia. Että on ihan sitä itsepalvelukäyttäjää ja sitten on toisaalta BI-asiantuntijoita, ammattilaisia, jotka myöskin arvioi tuotetta ja sen käytettävyyttä omassa firmassa. Power BI:hän muodostuu tällä hetkellä oikeastaan kahdesta eri osasta. Että meillä on Power BI Desktop-ohjelma, joka asennetaan työasemaan ja jolla sitten tehdään se tekninen osuus, eli ladataan dataa, yhdistellään sitä, lisätään laskentaa ja sitten lopuksi julkaistaan pilveen, jonka kautta sitten voidaan myös jakaa muille käyttäjille. Ja tähän asti tosiaan pilvi on ollut sitten se jakokanava. Tähän on nyt tulossa viimeinkin pitkän odotuksen jälkeen. Microsoft on tällä hetkellä luvannut, että jo tuonne kesäkuun loppuun mennessä olisi sitten myös se versio olemassa, että me pystyttäisiin jakamaan Power BI-tuotoksia myös ihan sitten organisaatiosisäisillä omassa koneestallissa, eli joko SQL Server-lisenssin ja tuotteen kautta tai sitten Power BI serverin kautta, joka tulee tämmöiseen uuteen lisenssointiin mukaan. Ja vaikka tuote on 2-vuotias, niin edelleen se kehittyy tosi voimakkaasti. Kuukausittain tulee desktopista uusi versio ja sinne pilveen myöskin sitten niin kuin säännöllisesti kaiken aikaa julkaistaan uusia asioita. Esimerkiksi käyttöliittymähän uudistui ihan täysin tässä tämän menneen kuukauden aikana. Power BI-välineet, eli me tarvitaan työasemaan kehittäjille, heille, jotka tuottaa niitä malleja, tekee raportteja, me tarvitaan heille Power BI Desktop, joka on ilmainen väline asennettavissa ihan mihin tahansa PC-tietokoneeseen. Ja tämä Power BI Desktop sisältää sellaisia työkaluja, jotka on alkujaan napattu Excelistä ja niistä sitten kehitetty tämä väline. Eli siellä on datan lataamiseen, muokkaamiseen, datan muuntamiseen olemassa kyselyeditori. Se on ehkä joillekin tuttu Excelin puolelta nimellä Power Query. Eli erinomainen väline kaiken näköiseen datan muuntamiseen. Power BI vahvuus onkin selkeästi se, että sillä pystytään tekemään hyvin paljon. Jos on esimerkiksi dataa, joka ei ole kovin strukturoitua, niin hyvin todennäköisesti me pystytään tuolla kyselyeditorilla sitten kuitenkin muokkaamaan se raportoitavaan muotoon. Kun me ollaan tällä kyselyeditorilla saatu data ladattua, sen jälkeen sitten lähdetään tekemään sitä teknistä osuutta, eli yhdistelemään tauluja, kuten relaatiotietokannoissa tehdään. Tehdään taulujen välille yhteydet, ehkä luokitellaan dataa vaikka maantieteellisiin kenttiin, jotta voidaan sitten karttavisualisointeja näyttää ja lisätään laskentaa. Siellä on sellainen DAX-kieli, jolla voi joko lisätä sellaisia laskettuja sarakkeita tai mittareita. Rivitason käyttöoikeuksia, muita tämän tyyppisiä asioita sitten desktopissa voidaan tehdä. Ja nykyisin voisi sanoa, että suurin osa myöskin visualisoinneista tehdään siellä siihen samaan tiedostoon. Tosin nyt uusien ominaisuuksien myötä on kyllä jo tulossa ja melkeinpä jo tullut. Ne on osittain esiversiovaiheessa vasta, mutta on myös mahdollisuus hieman erottaa sitä teknistä osuutta ja visualisointeja, että me pystyttäisiin myöskin tekemään niin, että me tehdään Power BI Desktopissa se tekniikka, julkaistaan se pilveen ja sitten sen jälkeen vasta tuotetaan sieltä niitä visualisointeja. Mutta aika usein edelleenkin visualisoinnit tehdään siihen samaan tiedostoon, missä se tekniikkakin on. Kun meillä on tekniikka valmiina, niin sen jälkeen sitten pilveen julkaistaan. Siellä muodostetaan näistä raporteista koontinäyttöjä, dashboardeja, valitaan niitä oleellisimpia tunnuslukuja näytettäväksi. Meillä voi koontinäytöllä olla hyvin useistakin erilaisista raporteista valittuja tunnuslukuja ja visualisointeja. Jos on jotain HR-raporttia tai myynnillistä raporttia, niin yleisimmät tunnusluvut voidaan niistä koota, jotta esimerkiksi yritysjohto näkee yhdellä silmäyksellä helposti sen nykytilanteen.
Pilvessä myöskin tehdään automaattiset ajastukset sitten sille datalle, jaetaan. Ja kun on raportit jaettu, niin muut käyttäjät voivat sitten niitä tarkastella joko selaimella tai mobiiliapseilla. Ja tosiaan tähän nyt sitten tulossa myöskin se mahdollisuus, että jatkossa sitten, jos on hankkinut tuommoisen Power BI Premium-lisenssi, mä ihan hetken päästä vähän kerron lisää noista lisensseistä, niin sitten siellä omassa konesalissa voi olla se, tai voi tapahtua se jakaminen, tai sitten toinen vaihtoehto, että jos se ei ole premium-pakettia, mutta on SQL Server Enterprise Edition, niin että on toi Software Assurance-sopimus, niin se myöskin mahdollistaa sitten sen, että pilveä ei tarvitse jakamisessa käyttää. Tuote kehittyy ja muuttuu. Kuukausittain tulee uusia asioita. Ja nyt ehkä kaikkein suurin yllätys tapahtui tässä toukokuun alussa ihan muutamia viikkoja sitten, kun Microsoft uudisti hinnoittelun täysin. Eli vielä tähän asti on ollut mahdollista myös ilmaisillakin lisensseillä mahdollisesti toteuttaa raportointia, että on päästy helposti liikkeelle, on helposti päästy testaamaan, kokeilemaan tuotetta. Nyt uuden hinnoittelun myötä niin ilmaislisenssit ei enää sovellu juurikaan niin kuin yrityskäyttöön. Eli se desktop-ohjelma on toki ilmainen kaikille ja sillä voi testata, mutta se ei ole tarkoitettu raporttien katsomiseen. Et jos me käytettäisiin desktopia vähän samaan tapaan kuin Exceliä, että avataan Excelin tiedostoja, avattaisiin tuonne desktopiin niitä raporttitiedostoja, niin siellä käyttäjät joutuvat sitten sen tekniikan kanssa kasvokkain. Eli sieltä löytyy niitä teknisiä asioita, joihin heidän ei olisi tarkoitus päästä. Ja näin ollen siis desktop ei tosiaankaan ole tarkoitettu siihen raporttien katsomiseen, vaan se tulee tapahtumaan joko siellä sitten selaimella tai niiden uusien on-premise oman konesalivaihtoehtojen avulla. Ja nyt tämä Power BI Free, joka on tosiaan tähän asti ollut sellainen, että ilmaisillekin käyttäjille on ollut mahdollista tiettyjen rajoitusten puitteissa jakaa raportteja. Niin jatkossa ilmaiskäyttäjille ei voi jakaa mitään organisaation sisäistä, eikä he voi jakaa muille. Eli se on todellakin ihan pelkästään henkilökohtaiseen käyttöön tarkoitettu väline. Siellä on yksi ainoa jakomahdollisuus, eli tämmöinen ilmaiskäyttäjä voi jakaa koko maailmalle. Eli voi julkaista tekemiä raportteja kenelle tahansa. Vaikkapa toimittaja voisi jonkun oman artikkelinsa kylkeen tehdä datasta visualisointia ja julkaista sen sitten nettisivulla artikkelin ohessa. Ja tämän tyyppistä voi siis ilmaisella lisenssillä tehdä. Julkisille nettisivuille voidaan julkaista, mutta kollegoille ei siis pysty enää ilmaislisenssillä jakamaan, eikä myöskään ilmaiskäyttäjä näe kollegoidensa jakamia organisaation sisäisiä raportteja. Eli suuri muutos. Edelleenkin kuitenkin Power BI tästäkin huolimatta on moniin kilpailijoihin verrattuna hyvinkin edullinen tuote. Eli organisaatiokäyttöön on nyt sitten tarjolla 2 eri vaihtoehtoa ja nämä siis tulevat, käytännössä tämä muutos astuu voimaan nyt heti kesäkuun alussa. Ja jos on käyttänyt ilmaista lisenssiä aikaisemmin, niin sitten on mahdollisuus saada vielä semmoinen vuoden kokeilujakso. Mutta ne vaihtoehdot, joilla Power BI:tä nyt sitten organisaatioissa tullaan käyttämään, niin on se, että pienemmissä organisaatioissa hankitaan jokaiselle sellaiselle henkilölle, jolle on tarpeen jakaa jotakin, heille hankitaan Pro-lisenssit. Ja Pro-lisenssi on reilu 8 € per kuukausi per henkilö. Isommat organisaatiot, puhutaan tuhansista tai yli 600 henkilöstä esimerkiksi, niin sitten edullisemmaksi saattaa jo muodostua se, että hankitaankin tämmöinen, tämä on nyt täysin uusi lisenssi, eli tämmöinen Power BI Premium, jossa sitten hinnoittelu perustuu siihen, että se on kiinteä
hinta, minimissään 4200 € kuukaudessa. Ja tämän lisäksi sitten pitää vielä ne pro-lisenssit hankkia heille, jotka tuottaa niitä raportteja. Ja tästä syystä se ei ole ihan tarkka raja, että missä kohdassa edullisemmaksi muuttuu premium ja missä kohdassa sitten käytetään pro-lisenssiä. Että tuolla kalvoillakin saatte nämä kalvot sitten itsellenne, niin täällä on linkkejä. Muun muassa tuossa on hintalaskuriin linkki, josta voi lähteä sitten isommat organisaatiot vähän tutkimaan, että mikä on sitten hinnoittelultaan se fiksuin vaihtoehto. Nyt tänään me ei oikeastaan puhuta sovelluskehityksestä ollenkaan, ja nyt tuo Power BI Embedded, joka tuossa vielä viimeisenä laatikkona näkyy, eli sovelluskehitystaloilla, softataloilla on ollut mahdollisuus hankkia tämmöinen Embedded-lisenssi, jotta he ovat voineet omiin tuotteisiinsa myöskin sitten liittää Power BI-raportteja, niin tämä tulee sitten yhdistymään tuohon Power BI Premiumiin, että tuosta Embedded-lisenssistä tullaan sitten luopumaan. Mutta nyt ei tosiaan puhuta sovelluskehityksestä tätä enempää, että katsotaan ihan tavallaan semmoisen raporttien Power BI Desktopilla tuottamisen näkökulmasta sitä, että miten niitä visualisointeja ja tietomalleja tehdään. Näytän ensin muutaman kalvon ennen kuin sitten lähdetään katsomaan ihan konkreettisesti sinne desktopin puolelle, että miten asiat tapahtuu. Eli kun me ryhdytään raportteja luomaan, ladataan se data, tehdään se tietomalli ja lopuksi sitten visualisoinnit. Ja tämän desktopin voi asentaa ja ladata. Tuossa on linkki, mistä se löytyy. Kannattaa yleensä, jos on riittävästi muistia koneessa, niin ladata ja asentaa 64-bittinen versio. Ja niin kuin tuossa kerrotaan, niin täällä Suomessa meidän kannattaisi käyttää nykyisin suomenkielistä versiota desktopista, eli valitettavasti se käyttöliittymäkieli vaikuttaa siihen, että saako sen kyseisen tietomallin sisällä lajiteltua ääkkösiä oikein. Eli tiedostot pitäisi, jos meillä on suomalaista sisältöä, suomalaisia sanoja, joissa voi ääkkösiä esiintyä, niin ne tiedostot pitäisi suomenkielisellä versiolla luoda. Että se luontihetki ratkaisee sen, toimivatko aakkostukset oikein vaiko eivät. Tämä on sellainen aihe, josta esimerkiksi itse olen, kun tämä Power BI:n kehitys on hyvin avointa ja löytyy sivustoja, joissa voi keskustella ja esittää omia ideoitaan, niin olen muun muassa tehnyt idean sinne Power BI-idea-sivustolle, että korjaisivat tämän minun mielestäni bugin ja toteuttaisivat Power BI niin, että jälkeenpäinkin voisi sen lajittelun käydä määrittämässä. Ja tuossa on linkki sitten myös paikkaan, että käykääpä äänestämässä, jotta saadaan korjaus tähän asiaan ja voidaan sitten Suomessakin käyttää ihan kumpaa tahansa suomen tai englanninkielistä versiota Power BI:stä. Käyttöliittymällisesti desktop on helppo käyttää. Jos samat välineet on olleet Excelissä, eli siellä Power Query, siellä on ollut Power Pivotti ja Power View, ja melko hankaliakin käyttää, siellä poukkoillaan ikkunasta toiseen, niin tämä Power BI Desktopin käyttöliittymä on hyvin selkeä. Se on helppo, lähtee liikkeelle, ryhtyy tekemään raportointia. Meillä on siellä mahdollisuus ensinnäkin tietenkin tehdä niitä kyselyitä, muokata sitä dataa, se on ykkönen tuossa. Kun on kyselyt luotu, taulut saatu tuotua, niin sitten kakkoskohdasta, niin kuin näette, tuolla on 2 tuollaista välilehteä, jossa sitten on niitä taulujen välisiä yhteyksiä ja muita teknisempää osuutta. Ja sitten loppujen lopuksi päästään tekemään niitä erilaisia visualisointeja ja kolmantena ruutuna se tuossa näkyy. Power BI:tä voi tällä hetkellä käyttää 2 eri tavalla. Eli me joko ladataan se data, käytännössä siis kaikki data kopioituu sinne Power BI-tiedoston sisälle ja myös julkaisun yhteydessä sitten sinne pilveen. Ja kaikki tietolähteet on tässä tapauksessa käytettävissä. Dataa voi yhdistellä useista eri tietolähteistä. Toinen vaihtoehto, joka ehkä on vielä tällä hetkellä hiukan harvemmin käytetty, on tämä tämmöinen keskitetympi raportointitekniikka. Eli esimerkiksi IT tekee kuutioita
Ja sitten Power BI:llä otetaan vain suora yhteys niihin. Käytetään Power BI:tä pelkkänä raportointityökaluna, siellä ei rakenneta mitään malleja. Ja silloin puhutaan tämmöisestä direct querystä, live connectionista, ja tässä tapauksessa se data pysyy kaiken aikaa siellä tietolähteessä. Sitä ei kokonaisuudessaan kopioida sinne Power BI:n sisälle. Puskuroidaan totta kai tarvittaessa raporteille. Mutta näitä tietolähteitä on tällä hetkellä vain noin 10. Siellä on SQL, siellä on Oracle, siellä on Kuutiot, siellä on SAP HANA, muutamia muita. Tuon linkin takaa sitten löydätte ne täydellisemmänkin luettelon niistä. Ja rajoitus tässä on se, että kun me otetaan tuommoinen suora yhteys, niin silloin me emme pysty, niin kuin yleensä on totuttu, että Power BI:ssä voi tehdä, emme pysty yhdistämään sitten dataa muista tietolähteistä. Ja tämä tosiaan on se yksi syy, minkä takia niin suoraa yhteyttä ei ehkä niin usein käytetä kuin sitä perinteistä datan latausvaihtoehtoa. Tässä on ihan luettelo kuvien muodossa niistä tietolähteistä, mitä Power BI:ssä voi käyttää. Eli meillä on tiedostotietolähteitä tuolla vasemmalla, sen jälkeen erilaisia tietokantoja, Azurea, online-palveluita, vaikkapa Salesforce tai Google Analytics, webistä voidaan tuoda, niin kuin tuolla viimeisessä sarakkeessa, Other-sarakkeessa näkyy, SharePointin listoilta tai muista hyvin paljon erityyppisiä tietolähteitä. Ja näistä tietolähteistä sitten tosiaan, tuossa on nyt vielä punaisella kehystetty ne versiot tai ne tietolähteet, kuten SQL Server, joihin sitten voidaan semmoinen suora live-yhteys ottaa. Ja kun kyselyt on tehty, eli on siellä kyselyeditorissa luotu kyselyt, muokattu dataa, jotka muodostaa sitten sellaisia, me tehdään sitä datan muokkausta, eli se on vähän niin kuin makrojen nauhoittamista, eli se nauhoittaa niitä vaiheita, mitä tehdään, niin kun kyselyt on tehty ja data saatu, niin sitten tapahtuu tämä datan mallinnus. Tuossa on nyt vähän listattu, pitkä lista tuossa oikealla, niitä asioita, mitkä liittyy siihen datan mallintamiseen, eli meillä on tauluja, joiden välille tehdään ne yhteydet, laskenta, voidaan muotoilla kenttiä, luokitella dataa maantieteellisiksi sarakkeiksi karttoja varten, määritellä lajittelujärjestyksiä. Hyvin usein me tuodaan malliin tuommoinen erillinen kalenteritaulu, jos meillä on aikaan sidottua aineistoa, tehdään sinne hierarkioita, eli toteutetaan se tekninen kokonaisuus. Niistä erilaisista tietolähteistä meillä on tosiaan voitu tuoda sitten data monesta eri tietolähteestä, jotka sitten tauluina siellä mallissa näkyvät. Ja tämän jälkeen sitten päästäänkin jo visualisointeja tekemään. Ja seuraavaksi meillä onkin tarkoitus lähteä sitten ihan katsomaan konkreettisesti, että miten tämä tapahtuu. Mutta miltä tällä hetkellä näyttää, onko tullut kysymyksiä? Katsotaanpa. Aineiston saa tosiaan tilaisuuden jälkeen. Ja kysymys Ville Koskiniemeltä, oliko siis niin, että uudessa lisenssimallissa piti sekä jakajalla että katsojalla olla voimassa oleva Pro-lisenssi? Eli ei riitä, että vain jakajalla on. Mä otan vielä tuosta esille sen kalvon, jossa oli siitä lisenssimallista. Ja tuodaanpa noi kaikki laatikot tuohon vielä näkyviin. Eli vastaus kuuluu, että jokaisella, jolle halutaan jakaa, pitää nykyisessä lisenssimallissa olla se Pro-lisenssi. Eli silloin vielä huhtikuussa oli mahdollisuus jakaa myös ilmaiskäyttäjillekin, mutta nyt organisaation sisällä myös jokaisella katsojalla pitää olla Pro-lisenssi. Jos puhutaan siis tästä tällaisesta niin kuin, nyt mä sähläsin tämän. Otetaan vielä uudelleen tuolta. Jos puhutaan siis tästä tämmöisen pienemmän organisaation, eli 8,40 € per nuppi per kuukausi tilanteesta, niin kaikilla, jotka tekevät raportteja ja joille jaetaan, heillä pitää olla Pro. Mutta sitten kun taas puhutaan tuosta premiumista, isompien organisaatioiden lisensoinnista, niin siellä on tämä kiinteä perusmaksu, joka siis voi olla toki enemmänkin kuin 4 200. Se riippuu sitten siitä kapasiteetista ja se laskuri, joka täällä näkyy, niin sieltä voi käydä sitten tutkimassa, että mikä se kiinteä kuukausimaksu on. Mutta tässä versiossa sitten myös pitää niillä laatijoilla, raporttien tuottajilla olla Proot.
tämän lisenssimaksun lisäksi. Se on nyt tuo uusi kuvio. Ja jos ennen huhtikuuta oli henkilöitä, jotka olivat edes kerran kirjautuneet sillä free-lisenssillä palveluun, niin he sitten kesäkuun alussa, kun taas kirjautuvat, niin heille annetaan mahdollisuus vielä vuoden jatkoaikaan, että he saavat sitten vuodeksi ton Proon. Mutta se edellyttää, että on kertaalleen käynyt palvelussa ilmaiseksi ennen toukokuun alkua. Mutta lähdetäänpä sitten, tuleeko jotain muita kysymyksiä vielä mieleen tässä vaiheessa? Lähdetäänpä sitten katsomaan ihan että miten asioita sitten hoidetaan siellä Power BI Desktopin puolella. Ja mulla on nyt tässä tosiaan, vaikka itse yleensä tykkään käyttää, laitetaan muuten kuvan jakomennus unohtua täältä desktopia teille. Mulla on tässä nyt suomenkielinen Power BI Desktop, vaikka itse kyllä tykkään pääasiassa käyttää englanninkielisiä ohjelmia, mutta tosiaan tällä hetkellä se tilanne, että kun luo sen tietomallin, niin silloin aina olisi hyvä suomenkielinen olla, jotta kaikki ne ääkköset siellä sitten tulevaisuudessa oikein menisivät lajitteluissa, jos nyt raporteissa aakkosjärjestyksessä asioita halutaan näyttää. Tuolla aloitetaan tuosta nyt ensin tuolta ylhäältä, eli tosiaan nämä erilaiset datan kyselyyn liittyvät työkalut löytyvät tuolta. Kun saadaan se data tuotua, niin sitten tehdään teknisempiä asioita näillä kahdella välilehdellä ja sitten loppujen lopuksi päästään tekemään itse visualisointeja. Ja nyt mä näytän tässä esimerkkinä semmoisen melko yksinkertaisen tietomallin ja tarkoituksella tuon nyt vain yhdestä tietolähteestä, kun aikaa ei ole ihan rajattomasti. Eli käytän yhtä tuollaista Access-tietokantaa esimerkkinä ja tuon sen näytän, mitä operaatioita tyypillisesti tehdään silloin, kun tietomalleja luodaan. Nyt pitää kuitenkin muistaa semmoinen, että käyttäjiä on kovin erilaisia. Voi olla, että jollekin se tyypillinen raportointitarve on huomattavan yksinkertaista. Tuodaan yksi CSV-tiedosto ja lähdetään siitä saman tien tekemään raportteja. Joku toinen tuo useita tauluja eri tietolähteistä, jolloin on sitten enemmän teknisiä asioita tehtävänä. Lähden noutamaan ja mennään ihan tonne ikkunaan, josta sit näkyy vielä niitä tietolähteitä, eli tosiaan erilaisia tiedostotietolähteitä, niin kuin kalvollakin näkyi, tietokantoja tarjolla. Nyt siis tuun käyttämään yhtä Access-esimerkkiä. Azure-palveluita oli sitten vaikka SQL Data Warehousea tai jotakin muita, ja sitten runsaasti niitä online-palveluita, Google Analytics, Salesforce, Dynamics 365 ja niin poispäin. Ja muitakin sitten vielä tarjolla. Mutta mä otan nyt yhteyden Access-tietokantaan. Ja Access on sellainen, johon ei voi tehdä sitä live-yhteyttä. Eli mulle ei edes anneta sellaista mahdollisuutta, vaan data latautuu tosiaan sitten tähän tiedostoon kokonaisuudessaan. Tuossa on kanta. Ja hetken päästä sitten jo nähdäänkin, että minkälaisia tauluja siellä on. Tämä on hyvin yksinkertainen. Täällä on myyntejä. Jokaisessa myynnissä on mukana joku jälleenmyyjä, reseller. Lisäksi jälleenmyyjät kuuluu maantieteellisiin eri sijainteihin. Ne on omissa tauluissaan. Totta kai on myyty myös joitakin tuotteita. Ja sitten tässä kannassa on vielä employee-taulu. Eli jokaisessa myyntitapahtumassa on sen jälleenmyyjän lisäksi mukana myöskin työntekijä. Ja ei ole tosiaan sellaista rastia edes tarjolla, niin kuin jos jostakin SQL-kannasta esimerkiksi hakisin tai Oraclesta, että myöskin se live-yhteys olisi mahdollinen. Tai direct query, siitä nyt käytetään kahta eri nimeä riippuen vähän sitten tietolähteestä. Mutta lähden nyt muokkaamaan näiden taulujen sisältöä ja näiden taulujen muokkaus tosin on aika tai tarve on aika vähäistä. Yleensä kun tietokannasta tuodaan, niin meillä on data siellä kyllä kauniisti jäsenneltyä, että kovin paljon muutoksia sinne ei tarvitse tehdä. Ja tämä on nyt kyselyeditori. Muistuttaa ehkä etäisesti
vähän sitä äskeistä pääikkunaa, mutta kyselyeditorissa nyt olen. Ja täällä näytetään kaikki ne kyselyt, eli nyt käytännössä sitten nuo tietokannan taulut tuolla vasemmalla. Valintanauhassa on sadoittain erilaisia muokkaus- ja muuntamistoimintoja tuolla ribbonissa. Pikavalikoista löytyy paljon toimintoja, joilla sitten voi tuota dataa muokata. Ja kun muokkaustoimenpiteet tehdään, niin ne sitten loppujen lopuksi näkyvät tuolla oikealla. Eli oikealla on tuollainen kyselyasetukset-paneeli, jossa sitten, jonne nauhoittuu kaikki ne toimenpiteet, mitä tuolle datalle nyt sitten teen. Ja teen vain hyvin vähäisiä asioita. Ensinnäkin tässä employee-taulussa. Täällä on sukunimi, last name ja etunimi, first name omissa kentissään, mutta raporteissa haluan näyttää nimet kauniisti yhteen kirjoitettuna, joten käyn muuntamassa ja yhdistämässä nämä sarakkeet yhdeksi sarakkeeksi. Yhtenä esimerkkinä tällaisesta muunnoksesta annan vaikka employee name tälle uudelle muodostuvalle kentälle sarakkeelle nimeksi ja pistän välilyönnin sinne noiden kahden sarakkeen väliin. Ja huomaatte, että kun mä tästä nyt OK:lla hyväksyn, niin tuonne oikeaan reunaan sitten ilmestyy siitä vaihe, eli merge columns-vaihe, joka kertoo, että nyt tämä yhdistäminen on tehty. Laitetaan vielä toinen. Tämä on nyt myyntiraportti, eli on lähinnä myyjistä kiinnostunut enkä muusta henkilöstöstä, joten suodatan esimerkiksi täältä vaan sellaiset henkilöt, jotka on myyntihenkilöitä. Is salesperson on yes, ja tulette taas näkemään, että oikealle ilmestyy siitä vaihe, ja oikeastaan toi sarakekin tämän jälkeen on sitten turha sarake, että mä voisin sen vielä tuolta poistaa ja taas saada yhden vaiheen. Ideahan on sen kaltainen, että voin sitten myös jälkeenpäin vaikka tarkastella, että miltä tämä data on näyttänyt minkäkin vaiheen jälkeen. Eli napsauttelemalla noita steppejä pystyy sitten tarkastelemaan, tekemään muutoksia noihin vaiheisiin tuon rattaan avulla tai vaikka poistamaan turhia vaiheita. Mutta tämä taulu on nyt ihan kunnossa. Mä laitan vielä semmoisen jutun, koska aion tehdä tuossa raportin, jossa on myöskin kartta mukana. Ja täällä on nyt erikseen toi kaupunki, city, ja country, maa. Ja jotta Power BI ja Ping-karttapalvelu, jota Power BI käyttää hyödyksi, jotta ne kommunikoi oikein ja nämä asiat piirtyy sinne kartalle oikein, niin ei riitä, että me välitetään sinne Pingiin esimerkiksi pelkästään toi city, vaan meidän pitäisi välittää sellainen sarake, jossa on myös kerrottu, missä maassa mikäkin kaupunki on, koska samoja kaupunkeja löytyy eri puolilta. Esimerkiksi Suomessa on Ahvenanmaalla Sund, joka menee mieluusti sitten Norjan puolelle, jos me käytetään pelkästään sitä Sundia ilman sitä maatietoa. Eli myöskin vielä lisään yhden sarakkeen, jossa mä yhdistän nämäkin yhdeksi sarakkeeksi. Laitan sinne mukautetun pilkun ja välilyönnin väliin ja annetaan tuossa vaikka city ja country tolle uudelle muodostuvalle sarakkeelle nimeksi. Sinnehän se tuli. Ja näin pitää myöskin tehdä. Sitten vaikkapa, jos on postinumeroita ja kaupunkeja, niin postinumero ja kaupunki myöskin samalla tavalla yhdistän, että kartta osaa niitä sitten oikein piirtää tuonne välilyöntiväliin. Ja tämä voisi olla nyt sitten postal address vaikkapa nimeltään tämä uusi muodostuva sarake. Ja niin kuin huomaatte taas oikealle, sinne ilmestyy niitä vaiheita, minkälaisia muokkauksia datalle olen tehnyt. Vielä tarkistan yhden tärkeän asian. Täällä kyselyssä erittäin tärkeää on aina tsekata kaikki tietotyypit. Eli tuolla otsikoissa näkyy esimerkiksi, jos katsotaan vaikkapa tässä tilausriviä, line, niin on desimaaliluku 1.2. Nämä on nyt todennäköisesti kokonaislukuja. Määritän tuon kokonaisluvuksi. Sitten esimerkiksi päivämäärä. Tuossa on turhaan oikeastaan tuo kellonaika mukana, eli käyn myöskin tuon tietotyypin määrittämässä pelkäksi päivämääräksi. Mutta olen siis tehnyt yksinkertaisia tässä tapauksessa, mutta muutamia muokkauksia sille datalle, jota olen lukemassa. Ja nämä ovat nauhoittuneet tällaisiksi vaiheittaisiksi skripteiksi. Ja kun sitten lopulta tuolta aloitusvälilehden kautta suljen ja otan käyttöön, eli suoritan sen varsinaisen lataamisen, niin nyt tässä vaiheessa Power BI Desktop ryhtyy lukemaan sitä dataa kokonaisuudessaan tietokannasta.
suorittaa noi toimenpiteet, mitä tuossa tehtiin, ja loppujen lopuksi tuottaa sitten ne taulut tuonne Power BI Desktopin puolelle. Hetken kestää, ei pitäisi kovin kauaa viedä aikaa, ja nyt ehkä huomasitte, että tuonne oikealle jo ilmestyikin tauluja. Mitään erillistä ilmoitusta ei asiasta varsinaisesti tullut, eli aika huomaamattomasti tapahtui. Mutta täältä vasemmalta sitten, kun löytyy esimerkiksi nämä suhteet, taulujen väliset yhteydet tai taulut, tässä on nyt jotain näytön päivityksessä selkeästi tällä hetkellä hieman viivettä. Katsotaan vielä uudelleen tuonne suhteiden puolelle. No niin, nyt näyttää jo ihan hyvältä. Eli ensimmäinen vaihe on tehty ja nyt hain yhdestä ainoasta tietolähteestä, mutta jokainen esimerkiksi näistäkin tauluista voisi tulla eri tietolähteistä. Tämä me voidaan tuoda tietokannasta se perusdata, sitten halutaan lisätä vielä jotain omia ylimääräisiä parametreja, esimerkiksi Excelissä ladadataa tai tässä nyt myyntidataa. Meillä voisi olla sitten budjettilukuja, jotka me tuodaan jostain muualta ja yhdistetään tähän malliin. Mutta seuraava homma on sitten aina, jos tauluja on tuotu useita, niin tarkistaa näiden taulujen väliset yhteydet. Ja nyt vähän piirtelen tässä tätä mallia, eli meillä se sales-tauluhan tuolla on nyt oikeastaan, voisi sanoa, että sehän on se kaiken keskiössä, eli siellä meillä on niitä tapahtumia, joista halutaan laskea tietoja. Ja sitten jokaista tapahtumaa meillä on kuvailevia tauluja, jotka kuvailevat, että mitä tuotetta on myyty tai kuka on siinä mukana työntekijöistä, kuka jälleenmyyjä on myynyt ja mihin maantieteellisiin sijainteihin sitten kuuluu nämä jälleenmyyjät. Nyt tässä tapauksessa, kun luin tietokannasta, niin Power BI lukee myös ne taulujen väliset yhteydet sieltä. Tilanteissa, joissa data tulee eri tietolähteistä, mä tuosta ihan valitsen ja deletellä poistan vaikka muutaman yhteyden, jotka tuossa näkyy. Eli tällaisia yhteyksiä ei välttämättä automaattisesti sinne tule, jos se data tulee useammasti eri tietolähteistä. Ja joka tapauksessa ne on hyvä aina tarkistaa. Mutta me tehdään ne yhteydet sitten itse. Esimerkiksi Sales-taulussa on Product ID, joka kertoo, mitä tuotetta on myyty. Ja sitten meillä on se tuote-product-taulu, jossa on tietoja jokaisesta tuotteesta. Tässä tapauksessa tartun kiinni Product ID-kenttään ja vedän sen sitten sinne Product-taulun päälle, jotta saan tuon yhteyden muodostettua, jonka jälkeen näiden taulujen välillä on sellainen älykkyys, että ne ymmärtävät toisiaan. Tai sitten esimerkiksi työntekijä, Employee ID, raahaan sen vastaavasti tuonne Employee-taulun vastaavan kentän päälle. Suinkaan niiden kenttien nimien ei tarvitse olla samanlaisia, jolloin taas saanut muodostettua tuon yhteyden. Ja täällä sitten tyypillisesti nämä yhteydet on tällaisia yhden, suhde, moneen yhteyksiä, jos tällaiset niin kuin relaatiotietokantojen termit on tuttuja. Tarkoittaa siis sitä, että Sales-taulussahan työntekijä saattaa esiintyä hyvin useita kertoja, koska hän toivottavasti on mukana useissakin myyntitapahtumissa. Ja sitten taas Employee-taulussa kukin työntekijä on kertaalleen. Tai Product ID esiintyy monissa eri myyntitapahtumissa, mutta Product-taulussa on sitten jokainen ID-tunnus, tämmöinen yksilöivä, ja tästä siis se termi yhden suhde moneen, joka näiden taulujen välillä on. Mutta tämä yhdistäminen on yksi hyvin oleellinen osa sitä tietomallin rakentamista, se osa sitä tekniikkaa, mitä sinne taustalle tehdään ennen kuin sitten päästään raportteja laatimaan. Mutta siellä listalla oli muutamia muitakin, ja näytän nyt niistä muutamia tärkeimpiä. Jos teette karttoja, ja nyt siirrynkin tuonne tiedot välilehdelle, joka siellä vasemmalla keskimmäisenä on, ja menen tuonne Geography-tauluun, jossa oli kuvattu nämä maantieteelliset sijainnit. Ehkä mä nyt kuitenkin varmuuden vuoksi kertaalleen tässä tallennan tämän tiedoston, että jos jotain tapahtuu, niin mä saan tämän sitten tässä vaiheessa avattua. Hyvä, ok. Eli olen nyt tuolla Geography-taulussa
jossa esimerkiksi city country odottelee, jotta sitä sitten kartalla käytetään. Jotta nämä oikein sijoittuu kartoille, niin maantieteelliset kentät käydään täältä mallinnus modeling välilehdeltä sitten luokittelemassa. Eli käytännössä tarkoittaa, että jokainen tuommoinen maantieteellinen kenttä, mitä datassa on, niin luokitellaan kuulumaan johonkin luokkaan. Tässä on nyt kyseessä siis tämä sarake kuvailee kaupungin. Tuo postal address kuvailee, se voin valita tuosta postinumeronkin, vaikka itse asiassa se on nyt kokonainen postiosoite. Ja laitan nopeasti nyt vielä nämä muutkin, eli otetaan toi maa tai alue ja tuolta vaikka sitten vielä osavaltiokin, ja siis ihan hienosti tuntee myöskin sitten suomalaisia sijainteja, kunhan nämä käydään ensin täältä tällä tavalla kuvailemassa. Jos on jotain kuvaurleja esimerkiksi, niin myös nekin täältä kerrotaan, että joku sarake sisältää kuvan urlin, jotta sitten raportti osaa näyttää sen kuvan tarvittaessa. Eli luokittelut tehdään jossain vaiheessa sitä tiedon mallinnusta. Ja sitten tietenkin hyvin usein, voisi sanoa, että ehkä se kaikkein tärkein, me tarvitaan sinne laskentaa. Power BI kyllä tarjoaa, jos ajatellaan sellaista käyttöä, että hyvin nopeasti halutaan tehdä joku raportti. Ollaan tuotu CSV, jossa on esimerkiksi jotakin lukumääriä, niin kyllä näitä kenttiä voi sellaisenaan, niin kuin Excelin pivoteissakin, käyttää ilman, että tehdään mitään kaavoja, että me saadaan semmoista hyvin nopeata raportointia. Mutta nyt tässä datassahan täältä puuttuu nyt sitten sen kaltaiset summat, että pitäisi laskea toi quantity, lukumäärä, näiden myyntien tuotteiden määrä esimerkiksi yksikköhinnalla. Ja nyt puuttumatta kovin tarkkoihin yksityiskohtiin, niin teen tähän nopeasti 4 eri kaavaa. Eli lasketaan se kokonaismyynti, lasketaan myös kokonaiskustannus täältä, sen jälkeen pystytään laskemaan tuotot ja sitten vaikka vielä tuottoprosentti. Eli teen muutaman tällaisen hyvin nopean kaavan mittarin nyt tähän tietomalliin. Ja kun laskentaa tänne luodaan, mikäli sitä on tarpeen luoda, melko usein on, niin täällä laskenta tapahtuu tällaisella DAX-kielellä. Esimerkiksi tuossa Total Sales Amount, mä käytän tuommoista SumX-funktiota, jolla kerron, että sales-taulusta lasketaan sillä tavalla, että jokaiselta riviltä toi lukumäärä quantity kerrotaan sitten tuolla yksikköhinnalla. Hyvä, sinne tuli yksi kaava ja se näkyykin nyt täällä oikealla. Siinä tuli tuommoinen laskimen kuva. Tehdään vielä sitten seuraava total cost amount oikeastaan ihan samalla idiksellä. Ja käytän ihan samaa SumX-funktiota ja lasketaan sieltä sales-taulusta lukumäärä kertaa ja tällä kerralla sitten yksikkökustannuksilla kerrottuna. Näin meillä on jo 2 mittaria, 2 laskennallista asiaa tässä mallissa. Ja kun nämä on tehty, niin sitten näiden avulla pystyy tästä helposti jatkamaan ja laskemaan niitä tuottoja ja tuottoprosentteja. Eli vielä 2 nopeata kaavaa, eli laitan tuohon tuon profit-kaavan, joka on sitten ihan näiden edellisten erotus. Oho, caps lock päällä. Eli total sales amount mittarin arvosta vähennetään total cost amount ja saadaan toi tuotto. Ja sitten tuottoprosenttihan me lasketaan vielä sillä, että tämä profitti jaetaan sitten sillä kokonaismyynnillä. Eli pääsen vielä tuon viimeisenkin kaavan tänne laatimaan. Ja se meni siis niin, että tuotto jaetaan sillä total sales amount mittarilla. Täällä siis laskennan, semmoisen peruslaskelman tekeminen on aika helppoa, että kun meillä on muutama perusmittari, me voidaan niiden perusteella sitten tällä DAX-kielellä lisätä sitä laskentaa ja rikastaa sitä
meidän dataa halutulla tavalla. Esimerkiksi täällä on time intelligence-tyyppisiä kaavoja olemassa, jos halutaan vaikka vuoden alusta tähän päivään tai tehdä jotain vertailuita kuukausien välillä. Eli hyvin paljon sen kaltaista business-logiikkaa, mitä esimerkiksi Excelissä ei sellaisenaan ihan sisäänrakennettuna ole. Että hyvin monipuolinen väline laskennallisessa mielessä. Tarkista vielä nuo muotoilut, ettei sinne jää suurta määrää desimaaleja, eli valitse jokaisen noista kentistä ja laitan vaikka, noin voisi olla ihan kokonaislukuja ja toi profit-prosentti tietenkin, niin prosenttimuotoa ja siellä voisi olla vaikka 1 desimaali. Eli tässä on tehty nyt jo sellainen niin kuin, ne sanotaanko yleisimmät, tyypillisimmät asiat, mitä me tehdään silloin, kun lähdetään tietomalleja rakentamaan. Ladataan data, muokataan sitä, tehdään taulujen välille yhteydet. Tämän jälkeen sitten luokitellaan, tehdään laskentaa. Näiden lisäksi toki monen muunkin tyyppinen rikastaminen, hierarkioiden ja muiden tämmöinen laatiminen tänne on mahdollista, mutta nyt käyn läpi vaan nämä kaikkein oleellisimmat asiat, mitä yleensä tarvitaan. Miltäs näyttääkö tässä vaiheessa, onko tullut yhtään kysymyksiä sinne? Selvä, jatketaan sitten eteenpäin. Eli se seuraava vaihe on sitten jo ne visualisoinnit ja niiden tekeminen. Ja nyt täällä visualisointipuolella, niin meillähän on noin 30 erilaista visualisointivaihtoehtoa tarjolla. Ja näiden lisäksi sitten voidaan myöskin ladata Microsoftin sivuilta. Lähes 100 on tarjolla sitten erilaisia hyvin monipuolisia visualisointivaihtoehtoja. Ja teen yksinkertaisen raportin, jonka sitten julkaisen sinne pilveen, jotta päästään siellä koontinäytöt ja ne jakamiset vielä käymään lävitse. Eli ensimmäiseksi muutamia tunnuslukuja. Total sales amount otetaan tuohon arkille, raahaan sen ja hyvin useinhan se ehdottaa pylväskaaviota, jos jostain numeerisesta tiedosta on kysymys, mutta vaihdan sen täältä sitten kortiksi, eli valitsen yhden näistä sisäänrakennetuista visualisoinneista. Muotoile vaikka vielä niin, että siellä ei näytettäisi nyt noina miljoonina tai tuhansina niitä lukuja. Eli idea on se, että me muodostetaan tähän arkille visualisointeja, valitaan se niiden ulkomuoto, minkälaisen visualisoinnin sinne haluaa. Sitten täällä on 3 tällaista välilehteä, josta löytyy muotoiluita ja muita sitten yksityiskohtia liittyen siihen visualisointiin. Mä otan tästä nyt vaan kopion, Ctrl-C. Ja pistetään Ctrl-V:llä tuohon 3 kertaa, niin että saan tähän nopeasti kopioimalla muodostettua 4 tällaista tunnuslukua. Ja otetaan tuohon toiseksi ylimmäiseen ne kustannukset, total cost amount, sitten tuohon seuraavaan se profitti, eli piti vetää tuonne kentän päälle. Ja vielä tuohon alimmaiseen niin otetaan se tuottoprosentti myöskin sitten mukaan. Hieno homma. Sitten haluan palkkikaavion, johon valitsen tuolta tuotteet-taulusta vaikka nämä alituoteryhmät. Ja kuvataanpas niitä nyt sen myyntiluvun perusteella. Eli kuljetan tuon total sales amount kentän sinne saman ruudun sisälle. Ja tämän esimerkiksi vaihdan nyt sitten palkiksi. Pinottu tai palkkikaavio, kumpi tahansa näistä käy. Ja ehkäpä vielä haluaisin lajitella niin, että ne tuoteryhmät, joita on myyty eniten tuolta 3 pisteen takaa, niin lajittelen sen myyntimäärän perusteella suurimmat myynnit ylimmäiseksi. No sitten kartat tietenkin kiinnostaa. Eli otetaan se city country, raahaan taas tyhjään kohtaan tuohon arkille ja sinne myöskin myyntimäärät mukaan, jotta nuo pallot, ympyrät sitten eri suuruisia ovat myyntimääristä riippuen. Ja koska se city country oli luokiteltu oikealla tavalla, niin kartta toimii. Sitten vielä teen semmoisen jutun, että tuolla sales-taulussa oli päivämääriä, joten laitetaan tuo päivämäärä mukaan ja esimerkiksi niitä tuottoja kuvataan, profittia, ja sitä voisi hyvin kuvata
vaikkapa tuollaisella vesiputouskaaviolla, että nähdään sitten että miten onko kasvua tai onko siis tuottoa vai onko tullut tappiota missäkin kuussa. Jos esimerkiksi napsautan nyt, nämähän on automaattisesti keskenään vuorovaikutteisia, eli klikkaan tuolta vaikka noita maantiepyöriä, niin me nähdään, että minkälainen niiden tilanne on. Polkupyöriä tämä firma näyttää myyvän hyvin heikolla katteella, ja ainakin joitakin näistä polkupyöräryhmistä. Jos esimerkiksi tutkitaan, että minkälainen on oikeastaan tämän firman historia, eli otetaan tuolta vielä tuo lajittelu järkevään järjestykseen tuon vuoden mukaan tuossa itse kaaviossa, ja vielä niin, että se on sitten nouseva järjestys. Vuonna 2009 tämä firma niin toimi muistaakseni lähinnä tuolla Yhdysvalloissa, kyllä siltä se näyttää. Vuonna 2010, kun napsautetaan, siellä on tehty ihan voittoa Eurooppaan, ovat laajentuneet. 2011 sitten nähdään, että Australia on tullut mukaan. Ja vielä ihan nopea viimeinen asia, eli haluan tänne sitten vaikkapa laittaa maan siten, että se olisi tuommoinen sliceri, osittaja, rastitettava asia. Eli täältä visualisointien joukosta löytyy tuollainen osittaja, jolla sitten voisi esimerkiksi tarkastella sitä raporttia eri maiden osalta. Mutta niin kuin tuossa näitte, osittajien lisäksi myös kaikki visualisoinnit automaattisesti keskustelevat keskenään. Että jos napsauttaa jotakin pylvästä, palkkia, niin saman tien näkee ne muut luvut ja pääsee tutkimaan hyvin monista erilaisista näkökulmista sitten sitä dataa. Näin tehdään siis tietomalli ja lähdetään muodostamaan sieltä raportteja. Ja monesti hyvin nopeastikin päästään jo siihen vaiheeseen, että ollaan jo tutkimassa, löydetään jo syitä ja seurauksia ja pystytään niin kuin analysoimaan sitä taustalla olevaa aineistoa. Näille raporteille voi erikseen määrittää puhelinasettelun, että jos mobiilisti niitä katsotaan, miltä ne näyttävät. Ja näillä raporteilla voi myöskin vaikuttaa siihen, millä tavalla nämä visualisoinnit keskenään sitten vuorovaikutteisesti käyttäytyy. Mutta lopulta tapahtuu sitten julkaiseminen sinne pilvipalvelun puolelle. Siellä koontinäyttöjen muodostaminen ja niiden jakelu sitten muille käyttäjille. Ja teenkin nyt sitten julkaisun saman tien. Täältä ihan viimeisenä löytyy aloitusvälilehdeltä julkaise. Ja julkaisemisen voi tehdä, jos on ilmaiskäyttäjä sinne omaan henkilökohtaiseen työtilansa, mutta niitä ei enää ilmaiskäyttäjät siis pysty muille jakamaan. Jos on sitten pro-käyttäjiä, jotka tuottavat raportteja yhdessä, niin heillä voi olla sitten jonkunnäköisiä työtiloja, joissa he työskentelevät ja tekevät sitä raportointia. Ja siellä useat henkilöt voivat sitten niitä tuottaa. Minä laitan tämän nyt tuohon omaan työtilaan. Ja käynnistän tuon julkaisun, sieltä löytyykin tuo tietojoukko kertaalleen demo-niminen. Ei se mitään, korvataan vaan tilalle tämä uudempi versio. Nyt se hetken kestää, ja eipä tällä kerralla kestänyt kovin pitkään. Siirryn tuonne selaimen puolelle ja käydäänpäs täältä sitten ihan katsomassa, että miltä näyttää sitten pilvipalvelu ja miten tästä eteenpäin. Olen pilvipalvelussa ja tämä käyttöliittymä tosiaan on muuttunut oikeastaan ihan täysin tässä toukokuun aikana. Täältä nykyisin löytyy, kun täällä on näitä erilaisia työtiloja, voi olla se oma henkilökohtainen työtila, sitten niitä yhteisiä. Ja kun työtilaan on siirrytty, niin meillä näkyy täällä 4 välilehteä. Meillä on niitä datasetteja, joita on julkaistu. Täällä voi olla myöskin Excel-tiedostoja näiden Power BI-tiedostojen joukossa. Nämä datasetit on käytännössä tavallaan se tekninen osuus, se lähinnä tieto, että tämmöisiä tiedostoja on julkaistu, kuten esimerkiksi tuo äskeinen demo, joka näkyy tuossa 3.
Jokaisessa tuollaisessa datasetissä voi olla niitä raportteja, ja Reports-välilehdeltä sitten löytyy vastaavat raportit. Eli jos tuota demoa napsautan, niin päästään siihen äskeiseen raporttiin. Näitä on yleensä täällä sitten mukavampi, kun me pilvessä katsotaan ja esimerkiksi palavereissa käydään aiheita läpi, niin tuolta oikealta ylhäältä löytyy sitten tuommoinen tupla nuoli kahteen suuntaan, eli tuommoisessa koko näytön tilassa, full screen tilassa näitä yleensä on mukavinta katsoa niin, ettei siellä näy sitten niitä sen Power BI-käyttöliittymäelementtejä mukana. Mä palailen kuitenkin takaisin vielä tänne. Nyt jakovaihtoehdot on seuraavanlaiset. Mä olen raportissa tällä hetkellä. Ja raportin jakaminen tapahtuu file-välilehdeltä tai file-valikosta, tiedostovalikosta. Ja raportti voidaan julkaista julkisesti webbiin, ja tämän siis voi tehdä myös ilmaiskäyttäjä. Voidaan julkaista, upottaa myöskin SharePoint Onlineen. Tämä on nyt esiversio, vasta preview. Me voidaan vaikka exportata PowerPointiin. Mutta tässä listassa ei näy nyt sellaista vaihtoehtoa, että mä haluaisin jakaa tämän mun kollegoilleni jonkunnäköiselle porukalle. Se on joko julkinen SharePoint tai PowerPoint. Ja yleensä jakamista varten sitten tehdäänkin koontinäyttöjä. Eli näitä raportteja ei suoraan jaeta, ellei tosiaan ole kyseessä joku näistä kolmesta. Nousen sinne mun työtilani ihan juureen. Ja menen tuohon demoraporttiin, ei vaan mennään sinne tuonne raportin puolelle ja demoon. Siellä mulla oli sellainen yksi toinenkin demo jo ennalta näköjään. Eli kun te olette julkaisseet niitä raportteja, niin sitten lähdetään keräämään näitä raporteilta elementtejä ja tekemään koontinäyttöjä. Ja sitten niitä koontinäyttöjä jaetaan muille. Esimerkiksi vaikkapa tuolta noita tunnuslukuja, kun kuljetaan hiirtä, niin sieltä löytyy tuommoinen kiinnitys, pin visual. Ja tässä yhteydessä sitten voin tehdä tuollaisen koontinäytön, luoda uuden ja kiinnittää sinne elementtejä. Otetaan vielä nuo kustannuksetkin tuosta. Ja tällaista kiinnitystä voi tosiaan sitten myöskin tehdä niin, että erilaisista raporteista kiinnitetään sille yhdelle ja samalle koontinäytölle sitten elementtejä. Ja nyt tämä koontinäyttö muodostuu sinne työtilaan ja näkyy sitten omana tämmöisenä dashboards-välilehtenään datasettien, workbookien, raporttien ja dashboardien lisäksi. Ja äsken siis tein ihan alimmaisena löytyvän uusi demo-koontinäytön. Ja koontinäytöt ovat sitten sellaisia, joita voi jakaa. Eli tämän koontinäytön ihan tuolla ylhäällä oikealla löytyy Share-toiminto, jolla sitten pystyy sekä organisaation sisälle sellaisille käyttäjille, joilla on se Pro-lisenssi, niin suorittamaan tätä jakoa. Tai jos olisi se isomman organisaation premium-lisenssi, niin silloin myöskin jakaminen onnistuu. Ja koontinäytöt on tällaisia tosiaan kokoelmanäyttöjä, että kun näitä jaetaan ja tullaan sitten tarkastelemaan, ehkä jos mobiililaitteellakin katsotaan, me ollaan vaan kiinnostuneita näkemään kokonaisuus, mutta jos sitten napsautetaan jotain visualisointia, niin sitten me päädytään sinne varsinaiselle raportille katsomaan sitä porautumaa ja katsomaan sitä dataa tarkemmin. Eli käytännössä siis koontinäyttö, dashboardi on oikeastaan sellainen linkkinäkymä. Siinä on linkkejä raporteille. Siinä voi olla muutakin. Me saadaan kuvia, videota, me voidaan tähänkin Excel-sisältöä kiinnittää tai vaikka SQL Server Reporting Services raportteja tuoda. Ja koontinäytöltä voi sitten tehdä esimerkiksi kysymyksiä datasta. Eli siellä on tuommoinen kysymyskenttä. Mä kirjoitan tuohon total sales, jos osaan kirjoittaa amount ja vaikkapa by name. Ja näin se sitten suorittaa sen kyselyn ja näyttää mulle sitä raporttia. Tai vaikka country tällä tavalla. Ja myöskin siitä riippuen, että minkä tyyppisiä asioita olen kirjoittanut kysymykseen, niin se osaa näyttää mulle joko karttoja tai joitain muita visualisointitapoja.
tällainen on se prosessi aina siitä, kun lähdetään lataamaan dataa, mallintamaan, tekemään kaavoja, visualisointeja. Lopuksi tehdään julkaiseminen ja sitten luodaan koontinäyttöjä, joita jaetaan muille. Toki sitten organisaatiokäytössä tällaisia jakotekniikoita on muitakin. Eli esimerkiksi nyt toukokuussa esiteltiin täysin uusi tapa luoda tänne sellaisia app-workspaceja ja sitten näiden app-workspaceen avulla suorittaa sitä jakamista. Ja se onkin semmoinen niin kuin suositeltavampi sitten, kun suurelle määrälle käyttäjiä tehdään keskitetympää raportointia ja jakamista Power BI:llä. Palaan vielä tonne takaisin ihan viimeiselle kalvolle. Meillä tosiaan aiheesta on tällä hetkellä useitakin erilaisia koulutuksia, lähtien yksipäiväisestä Power BI tutuksi-kurssista, jatkuen sitten tuollaiseen 2-päiväiseen self-service workshopiin ja aina sitten myöskin teemakursseja, DAXia, sitä laskentakieltä, joka siellä taustalla on, kyselyeditorista omia kurssejaan. Lisäksi on tulossa syksyllä teemoja, eli esimerkiksi tuosta tiedon mallinnuksesta, että jos on käyttäjiä, jotka ei tunne taulujen välisiä yhteyksiä, eli lähtee tekemään tuommoista itsepalveluraportointia ja pitäisi sitten tuntea niitä tietorakenteita paremmin, niin sieltäkin on sitten kursseja tulossa. Ja lisäksi tosiaan tehdään konsultointia ja toteutuksia myöskin. Eli olkaa yhteydessä, jos tarvitsette apua joko käyttöön ottamisen POKin toteutusten kanssa tai sitten tosiaan koulutusta myöskin totta kai asiakaskohtaisesti räätälöidään kurssisisältöjä ja tehdään sitten ihan asiakkaiden omilla aineistoilla myöskin tällaista konsultoivaa koulutusta. Että tavoitteena se, että osallistujat pystyvät koulutusten jälkeen sitten omatoimisesti itse tekemään välineillä raportointia. Ja tuleeko mieleen vielä jotakin kysyttävää? Kiitoksia osallistumisesta. Toivottavasti asia tai esitys selkeytti teidän käsitystänne Power BI:stä. Ja tosiaan, niin kuin Timo Ollikainen tuonne jo laittoikin, niin lähetämme sitten linkin myöskin palautelomakkeeseen sitten tämän esityksen kalvojen mukana. Kiitoksia ja oikein hyvää kesän jatkoa ja viikonloppua. Mulla ei ole tässä sellaista valmista esimerkkiä SharePoint-jaosta, jonka mä tuosta ihan vaan avaisin näkyviin. Sillä tavalla lyhyesti voin kertoa, että se SharePoint-jakokin edellyttää, että ensin täytyy tehdä koontinäyttö. Ja sillä koontinäytöllä pitää olla elementtejä siitä raportista, joka halutaan jakaa ja upottaa sinne SharePointiin. Ja se koontinäyttö jaetaan ja sen jälkeen vielä sitten tuo itse raportti. Mennään siitä raportista sieltä file-valikon kautta valitsemaan se SharePoint-jako. Ja sieltä saa semmoisen upotuskoodin, jonka sitten pystyy upottamaan SharePointiin. Ja se on nimenomaan SharePoint Online-jako, eli pitää olla pilviversio. Ja SharePoint Onlineissa sen pitää olla sellainen versio, että siellä on sallittu tällaiset uudet preview-versiot, mikä ei nyt välttämättä tämmöiset preview-ominaisuudet, koska tuo ei ole vielä lopullinen ominaisuus. Ja epäilisin, että aika moni tuotantokäytössä oleva SharePoint Online on tällä hetkellä sellainen, että siellä ei suinkaan sallita tällaisia esiominaisuuksia välttämättä, että ehkä sitten jossain testiympäristöissä. Mutta se edellyttää koontinäytön jakamisen ja vasta sen jälkeen sen upotuskoodin noutamisen, joka sitten laitetaan sellaiseen webparttiin sinne SharePointin sivulle.
Kiitoksia Kitta. Ei kysymyksiä. Oliko mitään muita tullut sinne? Katsotaan vielä. Ei, mä nyt vielä tässä vähän aikaa istuskelen. Odottelen, että jos tulee jotakin. No niin. Voidaanko siis viedä kuukausittain uudet datat ja käyttää samoja asetuksia, joita äsken teit? Joo, eli sitten kun on tuotu se data Power BI desktopiin, niin sen voi päivittää. Refresh päivitystoiminto löytyy, joka sitten lukee sen datan. Meillä päivittyy se data tästä kysymyksestä, mutta nyt hoksaankin, että unohdin ihan näyttää päivityksen. Mutta kyllä, datan voi päivittää ja sen voi päivittää sekä siellä desktopissa manuaalisesti, kunhan löytyy vain esimerkiksi saman nimisiä tietolähteitä, tiedostoja tai näin, ja ne on rakenteeltaan samanlaisia, että siellä on vain tullut lisää dataa. Tai sitten siellä pilvipalvelussa voi myöskin sitten määrittää automaattisesti päivittyväksi raportteja, mutta se saattaa sitten vähän riippuu. Tietolähteestä saattaa edellyttää semmoisen gateway-palvelun asentamista, jos ne tietolähteet on organisaation omilla palvelimilla, omissa levyasemissa. Mutta kertaalleen tehdään malli ja jatkossa sitten vaan päivitetään se data siihen malliin. Joo, eli sitten, ja kysymys jatkuu, eli pitääkö päivitettävät tiedostot olla aina saman nimiset? Se on helpointa, jos ne on saman nimiset, niin silloin se suora päivitys, pelkkä päivitä, tepsii. Jos tiedostojen nimet muuttuu jokaisella kerralla, niin siellä kyselyeditorissa, jossa se kysely tehtiin, niin siellä voi muokata sitten sitä tietolähdettä ja käydään aina vaikka joka kuukausi sitten muuttamassa se, että minkä nimisestä tiedostosta ne tiedot luetaan, kunhan sitten se tiedoston rakenne on vaan samanlainen ja se datan rakenne on samanlainen. Mutta kaikkein automatisoiduimman raportointimallin saa tehtyä, jos olisi aina saman nimiset tiedostot siellä taustalla. Onko se niin fiksu, että huomaa itse muutoksen lähdedatassa, jos esimerkiksi tarkkaillaan raja-arvoja ja menee jonkin rajan yli? Mitäköhän tuo kysymys ihan tarkasti tarkoittaa? Nyt sinne, kun tehdään esimerkiksi niitä DAX-kaavoja, sitä laskentaa, että jos meillä on joku tämmöinen laskennallinen mittari, jonka sitten pitäisi vaikka tutkia sitä, että jos se mittarin arvo menee tietyn rajan yli, eli ihan semmoista niin kuin Excelin kaltaista if-logiikkaa pystyy sinne tekemään niihin DAX-kaavoihin, ja sitten sen perusteella päättelee ja valitsee, että minkälaisen tuloksen se antaa. Toisaalta sitten taas, jos taas on kyseessä joku semmoinen, että siinä kyselyssä pitäisi jo tutkia sitä dataa ja se kysely toteutettaisiin sitten eri tavalla, niin siellä jos vaikka pitää suodattaa, filtteroida tietyn tyyppiset, tietyn suuruiset luvut sinne dataan mukaan, niin sinne kyselyyn saa kyllä sitten myöskin logiikkaa, että se sinne pystyy kyselypuolellekin tekemään semmoista ifittelyä ja logiikkaa taustalle. En tiedä vastasinko oikeaan asiaan, koska se voi tosiaan tarkoittaa aika montaa eri juttua toi raja-arvo.
No niin, eiköhän me tässä sitten pikkuhiljaa mekin laitetaan kamerat kiinni ja mikit kiinni ja pillit pussiin. Leena Kanervakin siellä kirjoittaa. Kiitti. Moi moi.